Okei, mä rekordan. Mäkärilinnun tarina, osa 1, täyttä taidetta. Olipa kerran mäkärilintu, joka lensi merellä. Ja siellä oli kulma aurinko siellä taustalla. Joka oli Sitten mulla tuli pyörämurski. Mäkärilintu joutui pakenemaan. Pahatornado jahtasi mäkärilintua. Ja siellä kulma aurinko siellä kulmassa. Pahatornado. Mäkkärilintu meni mäkkäriin ja siellä piileskeli mikro. Mäkkärissä piileskeli mikro. Ja mikro oli vihainen. Mikro. Liiskasi mäkkärilinnun. Mäkkärilinnun tarina oli ohi täysin. Mäkkärilintu pääsi taivaaseen. Ja siellä oli poikkeuksellisen. Keltainen kulma aurinko, mutta kun äkkärilintu meni taivaaseen, se muuttui mustaksi. Loppu.